Mitä se sinä ammuit minua? No kun mä ammuin Siellä Siellä se on. Mä osuin sitä pari kertaa haulikolla. Voi anteeksi. Ei, mihin autti. Plussa se vielä oli. Blue ovel. Reikiä seinässä. Oi. Siinä se on. Nice. Hyvä. Hieno. Ei, tämä on kyllä jotenkin spesiaalimies. Täältä tullaan 90-kin. Se on tässä näillä. 90 sisällä. Efu. Näin. Aina ready ylää. Silloin 2 oli katolla tuossa. Mun yläpuolella yksi. Joo, Red Stairsin yläpäässä. Deimos pois. Redstone keski. Redstone saiteeksi tulee alas. Muun muassa toi. Veksi tuli. Kahtoo saitille päin. Nyt en tiedä. Ei! Jäi. Hieno. Viimeinen tuli mummasta. Saitiin sun. Sisälle sieltä karake alla. Vänää se. Roneiko se tuli? Joo. Meillä mitään tuolla oltiin tuolla Täältä tulee niitä... toisella Mitä puolella. nämä on nämä... Katossa. Se piekku... Lomaverkki. Minua nyt vähän harmi. Ihmettä Jostain siellä. Vessassa varmaan kasta. Se on seinä auki, se voi olla vessa. Mutta ei on... Ei se... Plänttää. Se tekee ikkuna, perhana! Saitilla. Plänttää. Ai! Selkään tuli. Meinistä. Bleeding. Se sai mutkin. Recarregando! Laittaa. Ei se on saitila. Hittolan. Tietysti tämä nokis. Terviä. Meiniltä tulee tuo. Meini. Pimenee. Seinä meinillä. Ah. Alapuus. Äkkiä Taniaa vielä ylös. Joo, nosta minut äkkiä ylös. Kiinni. Ei! Joo, se tekee ikkuna! Oi. Ei! Ei se ikkuna. Vitsi! Perhana! Jatka just sisällä siinä. Ajattelin, että juokset äkkiä pois, mutta kuitenkin tulee ikkunaa kohtaan. Näki oli pite... Tässä yksi. 3 pingot. Plug online. Tuli hakkeen. Nyt on pommin takana. Jäi. Meni. Tuolta. Vai? Oi, lukki. Ei. Hall of Fame. Hall of Fame. Mulla on defu Lesa täällä. Piilos. Kattoo sinne tosta pinkiltä. Kahtoo 90. Tulee 90. Nice. Näkyykö siellä ketään? Konnusotyyppi. Meinin Ottakaa tuo portaan. maahan se konnun tyyppi, ja sitten mä alkaa pelastaa... Alkaa pelastaa nun naiset tuolta. Siis. Ensin omaa. Joo, tuu baralla on Jäi. Jäi. 15 sekkaa. 10 sekkaa. Kuka kerkee? Ei! Helmi. Oli se siinä. Oli pitkä hakku kyllä. En vittelä tainut Se ovelle, jos sulla on. Siellä ovelle joku varo, se ampuu kova. Se ampuu. Alle puolet health kerran osuisi hyvin. Kumpi se oli? Bravo. Okei, IQkin on puolet helaa jäljellä. Piikkejä vaan heittelet. Siellä se on keltaisten ovella. Katso, Joo, toinen että keltaisten käytänväätön. Nyt liikkuu oikea. Toinen tronetta kierti. Meni piikkeihin. Saitilla ilmeisesti tolpan takana. Toi on ja. Tuu huukeli. Okei. Toinen tälle takaa. Joo, huukeli huusi. Tuolla on yksi drone. Jäi. Täällä on 8 suurilla viimeinen hakkeen huukeli. Mulla on defu täällä. Serverissä. Tuolla Toinen vaan taitaa nähdä siitä. Mitä nää?
Down to one friendly. Oli siihen. Joo, se tulee pommin. Ikkunalla. Ihan ikkunalla on kyykyssä. Purkaa. Four last operator standing. Toinen tulee kohtasi. Piilasittiin. Ykösellä. Pihalla. Ollos. Hienoa. Woo! Jee!